konttaa sieltä näkymään pohjoisen suuntaan. Ja tuolla kaukana edessä siintelee sitten kitka. Siinä on aikamoinen loikka alaspäin. No niin, täällä sitä ollaan Konttasien huipulla. Ja on semmoinen vähän niin kuin syksyinen aavistus. Täällä tuuleekin jo vähän kylmästi. Mutta on täältä vaan. Tosi komeet maisemat. Kannattaa tulla. Tosin tuo reitti tänne on vähän alkuosaltaan jyrkähkö. Siinä voisi toivoa, että tulisi hieman paremmat portaat, mutta menee tuo näinkin. Tosin mä tain kyllä tästä lähtien etsiä mieluummin noita tasaisempia retkeilypaikkoja. Tää on tässä rinteellä semmonen paikka, että tämän pitemmälle ei kannata mennä. No niin, tässä se taitaa olla sitten tämä nyppylän korkein kohta. Pitääpä melkein kotona katsoa, että miten korkealle sitä kävikään. Lounaan suunnasta on tulossa vähän semmoista sadepilven tapasta. Näyttää satavaa aika rankastikin ja säätiedot olisikin lupannut semmoista aika ratvakkaa vesisadetta. Että taitaa olla kuitenkin järkivääntöä, että tästä lähdetään pikkuhiljalleen tuonne kotia kohti. Thank you.
tässä sitten onko tämä alasmenon ihanuus vaan. Ei tarvitse kuvitellakaan, että näitä portaita nyt olisi ihan koko matkalta, että, mutta jyrkkyys säilyy.